Mulla on paikkaa, missä mun pitää olla. Welcome to Fear Therapy. Experiment will start soon. If you have a psychological or physical sensitivity, please abandon the experiment. Once you're in the house, you won't be able to leave for a long time. Please proceed to the house door. Terve. Terve. Tässä on haulikot. Oh. Hui vittu. Sori, ei ollut tarkoitus. Vittu sun ääni on kovalla. Ei ois tähänkö yksi ruumiin avaus. Sekä. Kulle! Hui vittu mä Terve jäbälle. Nyt on sun lemppari. Hei, ota tuo kiinni. Ota se kiinni. Ota kiinni. Oi! Mitä? Sä potkasit sen? Vittu, nyt mennään vetää turpaa, vittu. Ei tää kyllä vittu. Ei tää peli ei oo kyllä tällainen oikeesti. Hui kun pelottaa. Mitä vittu? Mitä vittu? Kuulit sitä? Jep. Pitäisikö me juosta tai jotain? Heart my soul. Mä oon ihan ok. Okei. Ei vittu. Löytyi vessanpönttö ja Oota. vessapaperi. Täällä on säkki sipuleita. Nais. Tuu tän. Wait a minute! Löysin. Sä oot. I look the Satan in the eyes. Tuu alas, please. Mä en lyö Ok, sitä. en katsella. Mä laskin. Siellä. No äijä. Perse. Säikähinkö? No en nyt silleen, hui saatana. Meikä tulee vittu, väistäkää. Tänne. Ai Huuso. Et juu. Joo, okei. Halo, Pete. Kaikki on ok. Näyttää sitä. You are possessed by the devil. No be self. Hashtag don't be a sock. Mitä vittu? Pyöri niin vituusti. Jeesus. Ei jaksa. Käytin jammutko, ei se. Se käveli lähellä mua. Never fucking mind. Miks tässä ei voi potkii? Joo, mä katoin kun se meni sinne. Varmaan nähty vielä puolia. Okei, split up. Mä en oo nähnyt Nunaa. Mä en oo nähnyt sitä kertakaan vielä. Ei! Bitch! Hei, mulla on pyssy. Sieltä. Hey, I don't fucking care. Älä ryttyile mulle on... Eihän pevota. Eihän pevota.
Ei kuule pätkääkään. Ai niin, täällä on tää huus. No! God, please, no! Oho. Vahinkolaukaus. Vahinkolaukaus. Juuna! Juuna! Osaaks mä suun? Miten voi olla? Mä ammuin seinää vahingossa. Tupakkirulla. Olisiko... Mitä helvettiä? Legit. Apua Lolo. Sori. Perse! Oota, ei ammu, miksi sä Irti mun jalasta, vittu, irti mun jalasta. Näitkö se vittu jyysti mun jalkaa siinä? Herra jumala. Alkaa portais vaan ylkyttää tolleen. Let's go. Mennään tästä vähän Jep. vierestä vaikka. Tulee! Tulee vieläkin. Mulla ei oo ammuksia enempää. Miksi mulla ei oo? Mä vaan... Ai vittu, tuttu! Se vie mua. Apua Lolo, apua! Joo. Mitä vittua sä... Jari! Tarviks sä? Mulla on 2, niin en tarvi. Kaikki ok. Aha. Perse! Kaikki ok. No ei oo vaikka. Oispa tommoista reput vittu CSS. Jep. Wow! Man! Vitu mitkä refleksit. Niin. Tulee. Chillaa. Ai, Ai vittu! suuttu mulle. Mä... Sori bro. Minkähän takia? Mä jonnekin ihan toiseen suuntaan nyt. Mä oon menossa. Tänne päin. Rapureivit. Sieltä se muija tuli vaan vittu päin pläsiin. Pistin vaan. Ei, tuot pääsee vaan alas. Vittu kun on vaikea nyt. Oi saatana. Just niin, tää ei voi olla nyt. Oh shit. Man. Vittu kiitti. No ei mitään. Kiitti. Täällä on vaan leipää. Lisää leipää. Ei vittu oispa leipää. Mä joku keittiö tai sitten jotain semmoista. Ei. Nyt se muija tulee. On! Ammu. Meikä ampuu. Mulla loppu panokset. No niin. Op. Tämä tulee disrespektaa. Joo, ei. Juuso! Juuso! Ei. Se tuli vastaan! Vittu, toi kusetusta vittu. Joo. Tossa löytyy. On jumis.